mä ajattelin esitellä noi takit, mitkä mä ostin itselleni Ellokselta. Ja siinä on vähän sillä hauskaa, että mä en olisi periaatteessa tarvinnut, kun vaan, no niitä nyt on 4 kertaa, mitä mä esittelen, mutta periaatteessa vain 3 oli niinku tarkoitus ostaa, mutta mä en pystynyt tekemään 2 punaisen takin välillä. Tänne on oikeastaan kaikki punaisia, mutta näette sitten. Mutta en pystynyt tekemään näiden parin takin välillä niin sitä valikoimaa, että kumman otan, koska ne oli kummatkin niin kivoja ja kuitenkin erilaiset, niin en osannut sitten niin päättää, joten mä otin sitten niin kompromissina molemmat. Joo. Ja pahoittelut mun äänestä. Mulla on pieni flussa, mitä yritän tässä nyt kauheasti saada ajettua alas, eli pois hus minusta. Ja meni tämän päivän muutenkin jutut sillä vähän niinku mönkään, että mun piti tänään lähteä kuvaamaan ne kaikkea, mutta kun olo on semmoinen mitä on ja huomenna on kummipojan synttärit, niin mun pitää nyt vaan yksinkertaisesti skarpata tämä päivä ja näin. Joten mä sain sitten idean, että no minäpä esittelen nuo takin. Mut hei, pikemmittä puhetta, aloitetaan. Tämän tässä on Ahkan fleece takki. Ja eli kun mä metsästin itselleni tämmöstä, no vähän niinku kollegetakki ehkä enemmän, mut sit mä näin tämän siellä ja mä tykästyin. Eli tosiaan tää on Ahkanin takki, ja niistä kun sanotaan, että täytyy ottaa yleensä niinku kokoa pariakin isompi, niin mun koko tässä on 5-6. Ja niin kuin näette, tämä on ihan hyvän kokoinen mulle. Hihat on oikeastaan pikkasen vähän pitkät. Niin kuin noin, mutta sen vuoksi mä pistän sitä niin kuin tällä, ettei ne ole siinä. Että mä läpsyttele täällä menemään, kun mä huijon näiden käsieni kanssa. Mut joo, siis tää on ollut mua nyt oikeastaan päällä muutaman kerran. Mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Tää on yllättävän lämmin. Ja tää on niinku sillä lailla ajatuksena, että mä voin niinku käyttää tätä henkestä mun pörrötakkiin, paitsi että jos mä menen Hennaa auttamaan tallille, niin mä luultavasti otan pörrötakin käyttöön, koska se on niin sanottu huonompi ja ei ole niinku niin väliä, vaikka se nyt niinku tulee jotakin, niinku tulee likaseksi, no okei, se voi pestä. Tai no, menee rikki jostain kohdasta, niin ei mitään väliä, koska se on muutenkin vähän jo niinku huonompi. Mut juu, ymmärrätte pointin. Mut siis joo, Ahkanin fleece takki. Tää on sisällä ihana. Mä yritän olla kauheasti liikkumatta niinku isommin, koska mä yritän nyt kuvata nää esittelyt tolla mun minijärkkärillä ja katsotaan, millaista jälkeä siitä sitten tulee. Että toivottavasti suhteellisen hyvää, koska jos siis tulee hyvää, niin aion jatkossakin kuvata mun tolla minijärkkärillä. Mut hei, joo, tässä. Mä en tiedä suurin piirtein sit millain mä oon niinku, että olisin suht suorassa. Näin. Onkohan mä suorassa? Vaikea sanoa. No. Mut. Tämmönen. Tää on tosi kiva. Mä oon ajatellut myös, että tää niinku menee sitten tuolla kalassa. Sitten kun tulee hyvin hyvin kylmä, niin mä saan tähän mun niin sanotun kalastustakin päälle. Ja sen te oikeastaan näette sitten seuraavaksi. Ja tässä on nyt sitten tämä minun kalastustakki. Okei, jota tänne voi muutenkin käyttää, mutta siis ajattelin enemmän just tonne niin kuin vesille, kun mennään. Et kun tässä on pikkasen tämmönen, millä minä sanon, että tämä pikkasen niin kuin hylkii vettä. Tämä on niin kuin semmonen, että jos mä pistän pörrötakin päälle, niin mä olisin yli ensimmäisessä tyrskyssä, kun tulee päin naamaa, niin mä olisin niin kuin ihan kastunut, mutta tämän kanssa ei. Ja no, mitäs mä tästä nyt selitän nopeasti? Tää on tosiaan Elloksen softshell-takki. Tää on mulla koossa 5-6 myöskin. Ihan siis sen takia, että tänne sain mahtumaan ton Ahkanin tämän fleece-takin. Se on siis täällä mulla alla nyt tällä hetkellä. Mä en ota sitä pois, jotta te saatte niinku paremman kuvan niinku tästä koosta, koska näin mä ajattelin käyttää tätä sitten
vähän myöhemmin. Tää pikkasen rahisee, niinku... Jos mä siis teen tälleen. Ja mä en tykkää periaatteessa tuommoista rahinasta, mutta tää ei oo niin paha kuin jotkut semmoset, mä en tiedä onks niistä kuoritakkeja vai kansitakkeja vai mitkä niitä sanotaan, mut ne on ainakin kovempia niinku materiaaliltasko tämä. Tää on tämmönen pehmeämpi kuitenkin. Mistäs mä sitten sanon? Sitten tässä on kiva, kun tässä on tämmönen tarrasysteemi, että jos ei olisi mitään tarraa, niin tää olisi niinku tosi tämmönen, että no ensinnäkin pitkä, tää hiha siis, ja tämmönen, ja tää ihan suu olisi tämmönen äärettömän iso, mutta koska tässä on tämä ihana tarrasysteemi, niin mä saan laitettua sen tollain, että se on niinku sopiva, tää voi olla, mutta tämmönen, ja sitten tästä löytyy tää huppu, niinku näin. Eikö siis, ei se mennyt enempää. No, eikö se tää ihan hyvä? Ehkä. En mä tiedä. Mä en yleensä tykkää tota hupuista. Mut mä ajattelin, että, tai siis mun mieheni sanoi, että se on ihan oikeastaan hyvä olla olemassa se huppu tuolla vesillä ja muutenkin, jos jossain tuolla erämaassa lähdemme samoilemaan. No ei nyt kuitenkaan. Mut joo, on huppu. Ei ole irrotettavissa. Ja mun rupeaa tulemaan aika lailla kuuma. Mikä on siis hyvä, koska ehkä tämä kuumuus saa ton mun pienen flunssaan niinku tyyli sillä niinku potkastaa niinku persuksille sitä. Niinku siis flunssa pöpöää. Ja näin. Mitäs mä nyt? Niin, mä näytän pyrähdyksen. Eli täältä tää näyttää edestä. Suurin piirtein täältä sivusta. Takkaa. Mä en tiedä, pystyykö mä laittamaan sitä tarpeeksi alas, kun tää on jotenkin hassu, että tää, niinku, tää takaa on niinku pidempi, et mulla on tämmönen ihme häntä. Et sen kanssa niinku, mä saan olla tosi niinku, tarkkana, että mä saan sen niinku, tiiäks, vedettyä tuossa mun ihanan persuksen yli niin kunnolla. Mut siis tämmönen. Ja sitten se pieni salaisuus. Ahkan fliisitakki siellä alla, joten ei ihmekään, että mulla oli vähän niin kuumaa. Mut siis, niin kuin näette, hyvin mahtuu ja sen takia otinkin tämän isommassa koossa, että mulla olisi mennyt, oliko se nyt 5-2, ja 5-4 tietenkin, mutta 5-4 oli vähän semmonen, että jos mulla oli tämä alla, niin se ei ollut niinku, se oli vähän turhan kireä, että mä otin sitten 5-6 suosiolla. Ja sitten täällä on mulla tämmönen kiva kännykkätasku, että jos tarvitsee, mitä muuta täällä ei tainnutkaan olla. Ai niin, täällä on tämmönen pehmeä, täällä on niinku fliisi. En mä tiedä näette, mutta tuossa on tuosta fliisetyyppistä niinku vuori tässä takissa. Joten tää on itsessään siis niinku tosi tosi kuuma. Mut siis tämmönen. Ja tämmönen. Täällä on sitten Elloksen parkatakki. Värissä, no he sanoo, että punainen. Mut siis minä sanon, että tää on tämmönen viinin punainen kautta burgundy värisävy. Ja tota, tää on koossa 5-4. Tää on ihan niinku just hyvä, pikkasen ehkä, no ei nykään niinku kauheasti niinku näette, että liikkuu, niin ei oo sillain niinku nafti, et jos olisi ollut 5-2, niin varmaan sit olisi ollut tiiäks nafti tästä, että tää on sillain hyvä, että on jo tästä, tiedättekö te, tämä rintamuskohta, pystyn liikuttamaan käsiäni suhteellisen hyvin, eli tota, ei oo niinku liian, sanon nyt liian iso, mutta ei liian pienikään. Että tää on niinku yläosa ajatellen periaatteessa niinku semmonen sopiva, mutta alaosasta tää on niinku, no sopiva tästäkin, mutta se on siinä tietysti vähän hilkulla, mutta ei kuitenkaan. En oo kattonut millään fleesitakin kanssa, että olisiko se sit vähän niinku tiukempi luultavasti, koska se tuo pikkaisen sitä paksuutta. Mut siis, joo, mut siis tämä ja toi mikä nyt tossa on niinku vielä tulevassa, niin kuin esittelyssä toi toinen takki, toi viimeinen takki, niin tämän ja sen välillä mä olin niin kuin, että kumman mä otan. Mä yritin järkeillä itselleni, että kun mun on parkatakki jo, mikä on ihan hyvä kokoinen, pystyn käyttämään, eikä siinä mitään. Mutta kun silloin, kun mä tota, ostin sen hoitannan parkatakin, niin, tota, niin siinä mulla oli just sillä lailla, että kun mä myöhemmin sitten näin heidän nettikaupassa, että tota, että siellä on viininpunainenkin. Niin olisin kai mä nyt sen ottanut. Mut kun
se tuli mulle liian myöhään se tieto. Joten sen takia mä olin iloinen, kun mä huomasin, että Eloksella on tämmönen samantyyppinen, niin mä olin vaan niinku, että yes, yes. Sitten mä olin vaan niin pakko pistää niin kuin tilaukseen. Ja tässä se nyt on. Ja no, ei mua kaduta. Mä otin ne molemmat takit. Siis puhun nyt näistä kahdesta Eloksen takista. Mutta joo. Siis tää on tämmönen tasa on. No te oikeastaan näette tosta hupusta. Toi vaaleanpunainen tuolla. Tämä. Niin se on tota. Se on siis vuori. Eli tässä parkatakissa on tommonen pieni vaaleanpunainen kautta roosanvärinen. Niin kuin vuori, tikattu vuori, kun sitten taas siinä hoitamman parkatoksessa, niin siinä ei ole vuorta ollenkaan. Se on ihan niin kuin siis semmoinen, että tätä voi niin käyttää ihan talvellakin sitten. Ja mun tulee taas kuuma, mikä on siis vaan hyvä, hyvä asia. Tuleeko se tänne katsomaan? Pirpanaa tuossa sanoi. No niin, tuleeko se? Venny, venny. Ja veny uudelleen. Tupa. Hyvä. Veny, veny. Juu, veny, veny. Noin. Tuleeko susta uusi kuvausassistentti, kun se edellinen vahingossa kuoli? Niin. Sulla. Sullakin tulee. Molemmat tulee kisuassistentit. Juu. Kisuassarit. Näin, joo. Ja tosiaan ei ole mitään väliä, vaikka kissat ja heidän karvansa nyt tässä onkin, koska minä olen jo ostanut nämä. Niin ei tarvitse siitä murehtia, että nämä ei ole menossa enää takaisinpäin. Että olen ollut tosi varovainen nykyään sitten näiden kanssa, että kun olen sovittanut, että kissat on saanut olla ihan muualla. Ja minä olen ollut tässä näin, koska peili on tuossa, niin olen pitänyt siitä katsoa. Jääkö se niinku siihen? Jääkö se siihen mun kaveriksi? No hän mä haluaa sitä kuvassa. Mut joo, mitäs mä sanoisin? No tässäkin on myöskin huppu. En mä nyt rupea näyttämään sitä. Tai inho huppuja. Ja tätäkään ei saa irti. Voi hö. Mut siis se on se pienin ongelma kuitenkin. Joten katsotaan sen ylitse ihan kaikessa radassa. Mutta hei, nyt täytyis niitä pyörähtää. Voisitko sinä nyt vähän siitä mennä? Joo, pitäisi siitä mennä. Hei. No, niin täältä se näyttää edestä. Ai niin, mutta sitä on muassa sanoa, että täällä sisällä on noin kiristysnauhat tässä. Mitäs kohtiin ne mahtaa olla? Jossain tässä kohtiin mun mielestä. Mä niin kuin aika tissi alla. No katsotaan se kohta, kun mä oon pyörähtänyt, missä kohtaa niin loppupeleissä menee. Mut siis joo, täältä edestä. Ja sitten juuri piirtein sivulta. Tässä toi ei haittaa. Näin. Takkaa. Ja taas sivulta. Ja edestä. Ja nyt me katsotaan se. Ai niitä saa muuten enemmänkin, että kyllä mulla siis tämäkin menee kiinni. Kaikki nämä nepparit menee kiinni, mutta en mä jaksa laittaa niitä kaikkia, koska se on nyt ihan turhaa. Joo, siis. Niin, tässä kohtiin. Mihin se menee? Niin kuin tuossa kohtaa. No, nyt. Joo, eli tässä kohtaa ne on. Et kattokaa sit äskeiseltä pätkältä, että missä kohtaa ne muuhun meni, niin kyllä ne niinku vähän ylempänä on kuin meikäläisen vyötärö siis menee tässä. Siis tämä kohta on minun vyötäröni. Kyllä niinku tällä kun on niinku siis anteeksi pieni hetki. Ne on nyt pikkasen ylempänä kuin meikäläisen vyötärö. Ainakin tässä kohtaa. Ja varmaan kun mä pistän kiinni, niin sit se nousee. Mut no, anyways. Mitä? Tuleeko se takaisin? Tuleeko? Minä. Tuleeko se tänne näin? Tuleeko? Tuleeko se tänne? Pitäkö? Iso poika. On. Iso poika. Mitä sun pyllys oikein on? Tuolla. Noi. Attakaa nyt tätä isomusta. Niin. No, meni sinne kuule. Meni sinne hänessä kanssa. Meni sinne.
tämmönen tämä. Ja tässä oli nyt tää viimeinen. Tämä ja se edellinen parkatakki oli ne takit, joiden välillä mä mietin, että kumman ihmeessä mä ottaisin. Ja koska mä en osannut päättää, niin mä otin molemmat. Elikkä tämä on Elloksen villasekoitetakki. Ja mä tykästyin tähän ihan jo senkin takia, että tää muistuttaa sitä mun vanhaa villakangastakkiä, mistä mä tykkäsin tosi paljon, ja siinä oli myös Ellokselta. Ja koska nyt on noin alennukset noista takeista tuolla Elloksella, niin mä ajattelin, että no, mikä ettei. Ja varsinkin, että vähän piti tietenkin laskea siinä, että no voinko mä ottaa kahta. No kyllä mä voin. Joten mä otin. Ja mun mies on antanut tälle jo oman nimen, että tää on kuulemma mantteli. Ihan siis sen takia, koska tämä muistuttaa sitä vanhaa manttelia. Toki siis tämä on pikkasen, isomman kokoinen. Eikö siis anteeksi, siis se vanha oli isomman kokoinen, tämä on pikkasen pienempi. Mä menin jo sekaisin, että kummit päästä sanoo. Mut siis joo, että tämä on pikkasen niinku sitä vanhaa manttelia, niin pienempi, mikä on siis ihan hyvä. Tää on siis 5-6 koko, mikä on siis sama koko kuin sillä vanhalla manttelilla, mutta nämä on silti ihan erilaiset. Mutta joo, tää on siis 5-6 koko. Mainoinkohan mä sanoa, en mä muuta sanonut äskeisestä parkatakista ollenkaan, mutta siis se on 5-4 koko, se parkatakki. Ja tämän kanssa tulee nyt sitten aikamoinen kuuma, koska tää on niinku tarkoitettu kyllä niinku talvitakissa, että jopa se parkatakki, minkä äsken siis esittelin, oli paljon parempi ja en tiedä kuuletteko, mutta Pirpanen just oksensi tonne, että kiva. Nää on näitä kissatalouden ihanuuksia. Mut joo, siis tää on niinku talvitakiksi, koska mulla tulee tämän kanssa nyt todella kuuma. Edes ton parkatakin kanssa äsken ei tullut näin kuuma. En niin täällä voisi olla niinku tuuletin tässä näin puhaltamassa mun päin, joten yritetään nyt tehdä tämä nopeasti ja näin. Mut siis juu, tää on tämmönen. Ja tässä on nämä painonapit, siis tämmöiset nappisysteemit, ei vetoketju eikä meikän täällä nauhaa ja tämmöistä. Tää on pikkasen tästä kohtaa semmonen, tiedättekö te, isohko, että olisi voinut olla se 5-4. Ja mulla oli siis se koko kokeilussa, mutta mä totesin, että ei. Että se oli sitten tästä mun lantion kohdalta niin turhan nafti, kun mä istuin. Että tällä seisoessa niin se olisi ollut ihan ok, mutta sitten kun mä istuin, niin sitten toi alimmainen nappi täältä, missä se on nyt tämä nappi, niin se paukahti auki. Joten otettiin sitten tämä 5-6. Ja tää on niinku, millä mä nyt selitän, tämä on pikkasen tästä ylempää, niin isohko, mutta sitten mä rupesin miettimään, että no ei se haittaa, koska talvella sinne sitten mahtuu alle neulepuseroita ja neuletakkeja ja tämmösiä näin, niin ei tarvitse niitä niinku murehtia, että niinku tyyli, että olisi niin pieni koko ja sinne alle ei mahdu mitään muuta kuin tämmönen ohut teepaita. Jaha, haluan sinäkin tulla kuvaan vai meneekö se sinne? Jaha. Otas häntä sitten mukaan. Joo. Tämä toimii hyvin myös ovinikon asuna. Joo, mut hei, pistetäs. Nyt pyörähtään, koska mun tulee kuuma. Mut siis täältä edestä. Ja jotenkin tein näin sivulta. Onkohan se nyt kuulta pitää? Tälleen toista eteenpäin, koska mä en tiedä. Millain toi nyt nauhoittaa toi mun ihana minijärkkärini. Mut siis tämmönen ja mä voin näyttää tällä niin. Tai niinku hyvä jos haluaa niinku paljastaa. No okei, itsensä paljastaminen ei ole mikään kiva juttu. Mutta siis pointtina siihen, että näin. Tämä on kuuma. Onks täällä nyt mitään? Ei oo. Siinä mun vanhassa takissa oli tällä puolella semmonen pieni. Semmonen, onko se sitten piilotasku tai jotakin. Tässä on edessä kyllä taskut. Niinku tässä kohtaa. Mutta ne on vielä kiinni. Täällä on tämmöset hassut narut, niinku siinä mun edellisessä manttelissakin oli. Ja mä joskus silloin ajattelinkin, että okei, tässä ei ole ollenkaan niinku siis siinä vanhassa. Että siinä ei ole ollenkaan niitä taskuja. Kunnes sitten mun
ystäväni kertoi, että joo, että hei, tässä on semmoiset jutut, että ota saksien kanssa vaan auki. Mä olin, aha, okei. Okay. En ollut kato aikaisemmin niin törmännyt semmoisia. Nykyään mä siis tiedän, että kun... No siis tähän mun mahtuu periaatteessa tää käsi, mutta tällä puolella, tää puoli on vielä niin kuin kunnolla kiinni, niin tähän ei mahdu vielä mitään. Tai niin mun käsi ei mahdu sinne. Mut siis, tää oli tämmönen. Oli pakko ottaa vähän niin punaista, niin kuin näitte, punasävystä. Mutta mä tykkään niin paljon. No niin, siinä oli ne takit, mitkä mä otin itselleni. Siis aivan ihanat. Ja ehkä ymmärrätte, minkä takia mulla oli niin, niin vaikea tehdä päätöstä sen parkatakin ja ton villasekoille takin niin välillä, koska ne vaan oli yksinkertaisesti täydelliset. Vai mitä sulla? Häneltä en saa mitään. Et jopa mies on sanonut, niin että näiden kahden kesken on vaikea sanoa, että kumpi on parempi. Mun ystävä kyllä sanoo, että se parkatakki on parempi, että se on niinku... Se sopii kaikkialle, mutta mun mielestä taas toi villasekatakki, niin se on semmonen, sanotaan niin tyylikkäämpi, jos haluaa etsiä semmoista tyylikkäämpää kokonaisuutta. Mä tykkään kyllä, että mulla on niinku monenlaista takkia niinku kaavissa, jotta mä vaan tykkään, että on niinku moneen eri paikkaan niinku oma takkiinsa, koska niinku esimerkiksi toi villasekatakki, niin ethän sä sillä voi mennä tyyliin jonnekin kalaan tai mettään samoilemaan tai kuvaamaan. Ei, kun sitä varten täytyy olla tuollainen parkatakki. Ainakin sitä mettäsavallu varten, se parkatakki. Sitten kun menee kalastamaan, niin sitten se softshell-takki. Ymmärrätte varmaan. Mut joo, siis tämmönen. Toivottavasti tykkäsitte. Voitte alas kertoa, mikä takeista oli niinku teidän suosikkinne. Ja joo, eiköhän tää ollut tässä ja minä lähden editoimaan. Se on morjens.